jonka määrä on 1% jokaiselta kalenterikuukaudelta siitä päivästä lukien, jolloin vero olisi tullut viimeistään maksaa. Määräys veron lisäyksestä on tullut voimaan 1.1.1979 lukien. Ennen päivämäärää tapahtuneista leimaveron maksun laiminlyönneistä voidaan verolisäystä periä vasta säännöksen voimaantulon jälkeiseltä ajalta. Siinä kuulit, Ville. Sepä se. Niin se oli. No Petri, voisi sulle kirjoittaa näitä papereita. Sehän se. Tässä olisi tämmösiä valtakirjoja. Siinä se nimi laittaa tuo ja tuo. Eli tähän ja tähän. Terve pojat. Anteeksi sitä myöhästä. Oli pieniä ongelmia automobiilin kanssa. Ja eikä oo mitä mies. Tietää tässä. Koistin. No, aina hauska tavata. Tossapa nämä. Siinä jätetään tämä sivuun, mutta vielä tässä oli vielä toisella hattua. Joo. No siihen tuun tuli nimi ja sitten tuonne alas kanssa. Tämähän oli tämä osakehaltijuus. Sitten tähän tuli tämä tuonne alas. Siitä tuli hyvä. Ai niin, tämä oli tämä omistusaikainen siirtyminen sille Espanjan huvijahdille. Tätäpä ei vielä tarvitsekaan olla kirjoittaa. Vielä tämä tuonne pistetty meihin, niin se on sillä selvästi. Sinne vaan kun suitanet sen, niin hyvä tulee. Tässä Vähän oli tällä selvästi. Tässä olisi Sä saat kuule ihan kaupan päälle. Kiitos, kiitos. Mulla on punaa tästä. Joo. Hyvät kaupat. Kiitos. Jo aina ilo asiakkaan kanssa. Samoin. Poltetaanko tässä perinteisesti sopimuspiipulliset? Toki. Tämä on kyllä tämmöitä herrasmiesten vapaa-ajan piipun poltto. On sinulla jo pitkä kokemus tosta. Maista tuossa piippua, kun tulee. Kiitos. Oi, kun on upea aromi. Minä taidan liittyä seuraanne. Eikä vaan. Tarvitsetko sinä tulta? Antaisitko tulta? Minulla on täällä savukkeen sytytin. Teemu, maistuisiko sinulle piippu? Ei kiitos. Minulla ei ole paheita. Se on hyvä vaan. Pojat, eikös se olisi aika lähteä koululle? Koululle se voisi olla. Sä oot ollut oikeassa. Kiitos. Kiitän. Mutta Ville, pitäisikö minun ajaa? Sinä olet juonut kuitenkin pari konjamiiniä. Ai niin, sehän se oli. No, ja kaupa se on parempi, että sinä ajat. Joo, olen minä ennenkin ajanut tällä. Olet varmasti.
viennin Boltzmannin siirtymäalaista. Se on, mutta meidän pitäisi vähän vielä soveltaa sitä. Minustakin se pientä täydentämistä vaatisi, siinä on pieniä puutteita. Suhteellisuusteoriaa pitäisi täydentää ihan. Niin, valovat on Huomenta pojat, mikäs tuntuu meidän nyt? Luulisin, että nyt on englantia. No mitä te pojat oikein puuhat? Sovellamme suhteellisuusteoriaa. Pojat, jatkakaa. Huomenta, Ville. Huomenta. Paavo. Onko se ollut kunnolla? No ilman muuta. Ainahan minä. Missäs kaikki muut? Ne on Matillan tunnilla. Ja näin olemme siis ratkaisseet tämän toisen asteen yhtälön. Näytti tulevan pari juurta. Tietysti, jos haluaa varmistaa, että ei ole tehnyt virhettä, niin voi sijoittaa nämä kummatkin erikseen tänne ja todeta, että toteuttaako. Tosin tässä tapauksessa nyt on tarpeeton, koska hommahan on viety teräksisellä kokemuksella. Niin että eiköhän olisi paikalla pienet apupakit. Hetkinen, siinä näkyy olevan pieni virhe. Vaikka nyt niin hienolta kuin se näyttääkin. Joten luvallanne, sallitteko? No mutta sehän on mahdotonta, koska minähän en tee virheitä. Tuohan on vähän röyhkeätä nyt oppilaiden taholta. Kyllä siellä nyt vaan näkyisi olevan. No jos sinä haluat nolata itsesi, niin tulepa näyttämään. No kerran asti.